Hei, tervetuloa videolle. Olemme São Paulossa, Brasiliassa, Keppe Pacheco trilogisessa yliopistossa. Minun nimeni on Sari Koivukangas ja kanssani täällä on Markku Liira. Tarkoituksenamme on tehdä tätä videosarjaa analyyttisestä trilogiasta. Ja tänään osassa 2 puhumme inversiosta, eli nurinpäin kääntyneisyydestä. Inversio on tohtori Norberto Keppen 1977 löytämä psykologinen ilmiö. Ja tässä videossa mennään syvemmälle tähän asiaan. Ja käytämme tässä videosarjassa siis analyyttisen trilogian metodia. Ja jos haluat tietää enemmän tohtori Norberto Keppestä ja analyyttisestä trilogiasta ja et ole vielä katsonut osaa 1, niin se kannattaa katsoa ensiksi ja tulla takaisin tähän inversiovideolle. Markku, voitko kertoa, mikä on analyyttinen trilogia lyhyesti? Joo, mä voin selittää. Tohtori Keppe, Norberto Keppe, hän on tehnyt työtä psykoanalyytikkona vuodesta 1960 lähtien suurin piirtein. Ja hän aloitti työnsä ensin freudilaisena psykoanalyytikkona, mutta alkoi sitten kehittää omaa tieteellistä näkemystä. Ja siinä työssä hän yhdisti vähitellen tieteen, siis lähinnä nyt aluksi ainakin psykoanalyysin ja sitten teologien näkemyksiä siihen ihmiskäsitykseen ja myöskin filosofiaa, eli hän yhdisti siihen näkemykseen ihmisestä myöskin antiikin Kreikasta lähtien filosofien näkemyksiä niin, että analyyttinen trilogia on tämmöinen se tri tarkoittaa kolmen alueen yhdistelmä ja siihen koko tieteelliseen kehykseen tohtori Keppe on koonnut itse asiassa valtavan määrän erilaisten tutkijoiden ja teologien ja filosofien näkemyksiä ja niin siitä on tullut niin kuin semmoinen synteesi siitä analyyttisestä trilogiasta. Se on lähinnä täällä käytetty niin kuin psykoanalyyttisenä metodina, mutta se on tieteellinen metodi, jota voi käyttää minkä tahansa asian analysoimiseen. Ja tohtori Keppe on sitten kirjoittanut kirjassa Kirkastuminen tästä metodistaan ja miten hän on tullut näihin tuloksiin. Ja jos on kiinnostunut tietämään enemmän tästä tieteellisestä menetelmästä ja miten sitä voi soveltaa kaikilla alueilla, niin tämä kirja Kirkastuminen on julkaistu 80-luvun alussa ja löytyy suomeksi. Joo. Pikku tämmöinen anekdootti ehkä mä voisin kertoa siitä, miten tohtori Keppe tuli tähän tulokseen, että on tapahtunut ihmisen sisimmässä inversio. Hän silloin vuonna 1977 hän sanoi, että hän mietiskeli sitä, että jos ihmisellä on hyvä elämä, ihmisellä on hyvä työpaikka ja perhe ja kaikki on niin kuin ulkoisesti kohdallaan, silti ihminen voi olla hyvin onneton. Hän ajatteli sitä asiaa niin kuin perin pohjin ja tuli siihen tulokseen, että siinä täytyy olla joku semmoinen niin kuin nurinpäin kääntyneisyys, että huolimatta siitä, että ihmisellä ulkoisesti on asiat hyvin, mutta sisäisesti hän on kääntänyt koko sisimpänsä nurinpäin. Ja tässä Kirkastuminen kirjassa hän tuo sen tavallaan, niin kuin, julkaisee sen inversiokäsitteen. Hän tuo sen niin kuin, tähän tieteelliseen maailmaan ihmisille tiedoksi. Se on niin oikein pohjimmainen käsite, tämä inversio. Ja olenkin itse asiassa valinnut tähän kappaleen tästä kirkastumiskirjasta, jossa hän kertoo tästä tutkimustyöstä ja miten on tullut sitten tähän lopputulokseen. Niin luen tästä kirjasta nyt sitten tämän kappaleen.
Sen jälkeen, kun minulla oli ollut suuria vaikeuksia työssäni psykoanalyytikkona, aloin vuonna 1977 tajuta jotakin, joka on oleellista neuroottiselle asenteelle, inversioprosessia. Ensimmäinen askel psyykkisten sairauksien alkuperää koskevassa oivalluksessani oli tämä inversiotekijä, jolla ihminen yrittää asettaa sisimmässään kaiken päinvastoin kuin se todellisuudessa on. Yksi pieni havainto vaan siitä tekstistä, jonka sä luit, niin että tohtori Keppe sanoi, että ihminen yrittää asettaa sisimmässään niin, että hän antaa sen vastuun siitä inversiosta siis jokaiselle yksilölle, jokaiselle meille, ettei se ole suinkaan semmoinen niin kuin geneettinen tekijä tai jollakin tavalla ihmisen rakenteeseen jo kuuluva asia, vaan se on asenne. Tällä tarkoitat, että ei ole välttämättä tarvitse olla nurinpäin kääntynyt. Niin, ja myöskin, että jos me voidaan sitä tiedostaa, niin me voidaan vähitellen sitä nurinpäin kääntyneisyyttä niin kuin muuttaa ja kääntää asioita oikeinpäin meidän sisimmässä. Että on toivoa. Ihminen näkee fantasian erinomaisena, totuuden vahingollisena, rakkauden pahana, vihan hyvänä, kärsivällisyyden takapajuisuutena, suvaitsemattomuuden edistyksenä ja niin edelleen. Tästä syystä koko psykopatologiaa käsittelevä tiede syntyi invertoituneena, kuten kaikki muutkin asiat kulttuurissamme. Tätä on nyt kuitenkin, toisin kuin muissa tieteistä, onnistuttu korjaamaan. Eikö Freud sanonut maailman olevan ylösalaisin? Markku, voitko se avata vähän tuota psykopatologiaa? Mitä se on? Joo. Jos ajatellaan ihmisen psyykkistä rakennetta, niin meissä on se luonnonmukainen terve rakenne. Et me tiedetään, jokainen meistä tietää suurin piirtein, mitä on kaunis, mitä on hyvä, mitä on olla totuudellinen, puhua totta. Ja sitten sen lisäksi me ihmiset itse, tämän luonnollisen rakenteen lisäksi, ollaan luotu semmoinen niin kuin tavallaan semmoinen rakenne siihen ympärille tai ulkopuolelle, joka on patologia. Eli se patos tarkoittaa kärsimystä tai sairautta, ja logia on sitten sen tutkimusta. Että meillä jokaisella on aika suuri määräkin sellaisia patologisia asenteita, eli sairaita asenteita, mitkä tekee meidän elämästä ja ihmissuhteista ja työstä ja rakkaudesta monimutkaista ja ongelmallista. Se patologia on tämä meidän, sanotaan niin kuin nurjapuoli. Ja sen takia sitten Freud sanoi, että maailma on ylösalaisin. Niin, Freud jo jollakin tavalla ehkä intuitiivisesti huomasi sitä, mutta tohtori Keppe tuo siihen sitten tämän tieteellisen selityksen. Ja kun puhutaan psykopatologiasta, puhutaan sitten sairaudesta ja terveydestä. Niin just. Eli terveys on sitä luonnollista, alkuperäistä ja sairaus on jotakin keinotekoista, sen terveyden kieltämistä tai muuntamista. Ja tässä on nyt tällainen kaavio, joka kuvaa sairautta ja terveyttä, ja tätä nurinpäin kääntyneisyyttä tässä kuvataan nyt sitten silmän esimerkin kanssa. Niin, tämä kaavakuva esittää, siinä on tämmöinen pari tanssimassa, ja sitten tuo kuva, tuo pieni kaaviokuva pallo tuossa keskellä, se on meidän silmä, jonka verkkokalvo välittää sen, tai jonka pupilli välittää sen kuvan niistä tanssijoista sinne verkkokalvolle, niin kuin nurin päin. Se piirtyy sinne nurin päin, mutta meidän psyykkinen mekanismi automaattisesti kääntää sen niin, että meidän aivoissa, meidän kokemusmaailmassa koetaan, että ne tanssijat kuitenkin on ihan oikeassa asennossa siellä, eikä suinkaan pää alaspäin eikä jalat ylöspäin. Niin, että meidän tämä silmä voi antaa meille vähän niin kuin osviittaa siitä, miten se inversio tapahtuu sit siinä meidän psyykkisessä elämässä.
Eli neuroosin ja psykoosin tapauksessa niin se havainto on nurinpäin. Et esimerkiksi totuutta pidetään niin kuin aggressiivisena tai rakkautta vaarallisena. Et se käsitys siitä todellisuudesta on niin kuin nurinpäin kääntynyt silloin, kun näkee vain puolikkaan ilmiöstä. Just joo. Monesti voidaan huomata esimerkiksi, että miehet pitää rakkautta jotenkin niin kuin sellaisena vähän niin kuin alempiarvoisena, tai naiset näkee rakkauden niin kuin sellaisena tekijänä, joka tuo kärsimystä, niin sen vuoksi ihmiset sisimmässään kuitenkin sitä rakkautta niin kuin ei oikein hyväksy, vaikka älyllisesti me ajatellaan, että etsitään rakkautta. Toinen ehkä semmoinen esimerkki siitä inversiosta voisi olla semmoinen, että ihmiset ei huomaa, että se meidän hyvä ja onnellisuus tulee siitä meidän omasta toiminnasta. Et sen inversion vuoksi me ajatellaan, että se tulee jostakin ulkopuolelta. Että joku toinen ihminen, että kun mä menen naimisiin vaikka jonkun kanssa, niin sitten mä oon onnellinen. Tai jos mulla on taloudellisesti menestystä ja niin poispäin. Totta kai me rahaa kaikki tarvitaan ja niin poispäin. Mutta siis, että se onnen asettaminen niin kuin itsen ulkopuolelle, se on myöskin inversio. Ja Markku, sä oot nyt toiminut jo vuosikymmeniä trilogisena psykoanalyytikkona. Mutta psykoanalyysissä se inversion käsittäminen oikeastaan on semmoinen niin kuin peruskivi. Että jos ihminen hyväksyy sitä tietoisuutta siitä omasta inversiosta, niin se alkaa vähitellen, niin kuin, miten sanotaan suomeksi, disinvertoida. Kääntyä oikeinpäin. Kääntyä oikeinpäin. Kurjia sanoja suomeksi, kun nurinpäin kääntynä ja kääntyä oikeinpäin ja oikeinpäin kääntyneen metafysiikkaan. Just joo, että se inversio on niin kuin semmoinen keskeinen asia siinä ihmisen psyykkisen elämän terapoimisessa. Ja ehkä koko yhteiskunnan terapoimisessa. Niin, koko ihmiskunnan terapoimisessa, koska voidaan sanoa, että kaikki ihmiset kuitenkin jossakin mielessä, jossakin määrin on invertoituneita. Et niin kuin Sari mainitsi tuosta totuudesta, niin suomeksikin sanotaan, että raaka totuus, ikään kuin se olisi niin kuin semmoinen raakalaismainen, eikä että totuushan on se, mikä meidät vapauttaa, niin kuin Kristuskin jo sanoi, että se meissä itsessä on se totuus, että se meidän vastustus sitä totuutta kohtaan on niin kova, että me käännetään se havainto ja ajatellaan, että se totuus on jotenkin raaka, eikä että me ollaan itse sitä totuutta vastaan. Ja Markku, tähän mä oon nyt valinnut sellaisen pienen videopätkän. Tohtori Keppe ja tohtori Claudia Pacheco, niin he tekevät televisio-ohjelmia ja kertovat tästä asiasta. Ne on tietysti portugaliksi, mutta meidän katsojille myös mahdollisuus sitten nähdä heidän työstään ja miten he käsittelee tätä inversiota siinä. Niin katsotaan, tähän laitettu suomenkieliset tekstit, niin se vähän helpottaa asiaa. Helpompi ymmärtää. Tratando do quê com os nossos telespectadores? Bom, como analista, né, Cláudia, a gente sempre trata da questão da patologia do ser humano, porque nós temos notado o seguinte, que dificilmente o indivíduo escolhe o caminho da felicidade para ele, o caminho do bem-estar, o caminho, então, que o levaria, vamos dizer, à glória até neste mundo, ao desenvolvimento. E nós pesquisamos isso durante muitos anos e agora estamos chegando àquilo que um dia Freud falou quando ele visitou um hospital lá na Suíça com o Jung. Então ele notou que os doentes mais graves, quer dizer, os doentes internados naquele hospital de Biglesley, lá na Suíça com o Jung, ele notou que as pessoas mais graves, doentes, no sentido assim psicológico, né, doentes mentais, eram pessoas que sofriam agudamente do problema de inveja. E o interessante é que ele, numa simples visita, ele olhou e observou os doentes e chegou a essa conclusão.
E como ele já tinha construído um arcabouço assim de estudo, colocando nas questões sexuais a causa das doenças do ser humano, ele não teve coragem de voltar atrás e entrar nessa questão da inveja, na questão dos sentimentos, como nós estamos fazendo agora. Então, eu estou dizendo o seguinte, que em nossa orientação, nós estamos verificando também que a inveja é, como Freud falou, a problemática principal, não só nos doentes mentais, como também em qualquer pessoa. Nas pessoas aqui presentes, no próprio Ivair, que está aqui assistindo o programa, dirigindo a parte técnica, e também aí os telespectadores devem perceber que a inveja é o problema principal do ser humano. Eu gostaria até de dar um exemplo, Cláudia, de uma pessoa que tinha um emprego bom, ganhava bem, o casamento não era aquela maravilha, mas de qualquer maneira o marido tratava bem. E essa pessoa um dia abandonou tudo, encontrou um rapaz, que aliás bebia, rapaz doente, até assim com problema mental mais ou menos agudo. Então ele abandonou o casamento, abandonou o emprego, abandonou os amigos e trocou tudo para viver com um homem que agora vive embriagado, preguiçoso, vive às custas dela, até violento, ameaça fisicamente e é, além de tudo, economicamente dependente dela. Então, ela que tem que trabalhar para ele. Então, Cláudia, a gente pergunta, mas o que acontece com o ser humano? Às vezes, não é que ela fosse uma pessoa milionária, rica, uma pessoa que tivesse tudo, mas o que acontece com uma pessoa assim, que de repente, tendo uma vida mais ou menos e podendo melhorar muito, abandona tudo e escolhe uma vida tão terrível? Isso Freud chamaria de instinto de morte, não, Dr. Kepp? É, o instinto de morte baseado, então, na questão da inveja. Também uma advogada, né, Cláudia? Ela ganhava bem, viajava para o exterior, tinha muitos amigos e tinha uma vida mais ou menos equilibrada, tranquila. Em vez dela continuar nesse tipo de existência, ela de repente abandonou tudo. Agora ela se mata de dar aulas aí numa faculdade, e ganhando pouco, e a própria faculdade pode se fechar de uma hora para outra. E também é uma pessoa que alugou um escritório, vive isolada. Então, mas eu estou pensando, né? Tudo isso mostra bem esse gênio fabuloso que o Freud tinha quando ele elaborou a questão da inveja. Então eu fiz um esquema aqui para mostrar que a questão da inveja causa aquilo que eu chamo de inversão, que a pessoa começa a pôr tudo ao contrário na vida. Então, em vez de escolher o bem, em vez de escolher o que é real, a pessoa começa a escolher o que é irreal. Então veja aqui, a questão da inveja, né? Causa na pessoa uma inversão. E essa inversão faz, por exemplo, a pessoa achar que o capital, o dinheiro, é fundamental e o trabalho é secundário. Sendo que o que é fundamental mesmo é a questão aqui do trabalho. Então, na inveja, o indivíduo acha que a preguiça é muito mais importante e não a ação que faz a realização, que faz o bem. Depois aqui, que a mentira é vantagem e a verdade é um atraso de vida. Depois, continuando, que o sofrimento é algo importante para a vida e a alegria é algo degradante. Depois, que a arrogância que dá poder e a humildade é uma coisa, vamos dizer, careta. Depois, na inversão, a pessoa acha que a violência
é que dá assim, força para a pessoa. E a brandura seria uma fraqueza. E continuando, né? O egoísmo aí daria para a pessoa assim, um desenvolvimento muito grande. E o afeto aqui do outro lado daria, então, uma desvantagem muito grande. Ou então, achando que é no poder que a pessoa consegue todo o bem da vida. Que o Poderoso é que dá as coisas. E o povo é que recebe. E não que o povo é que dá o que o poder tem. O povo é que faz com o trabalho o que é mais importante para o poder. Depois aqui que o artificial é o principal. E não a natureza que cria tudo, coloca a natureza como supérflua. Que o corpo, né, é a base, e não o espírito. Quer dizer, a parte psicológica é mais importante. Então eu fiz esse esquema, baseado então nessa inversão, para esclarecer como o mundo está assim, ao contrário, upside down, né, como fala o inglês. Você nota, Cláudia, que tem muitas famílias, por exemplo, uma família bem, né? Como fala naquele ditado, né? Pai rico, filho nobre e neto pobre. Então a família tem todos os recursos para viver bem, como eu conheci aí um usineiro, e de repente o pai faleceu. Os filhos, no espaço de 10 anos, jogaram tudo fora. Eles gastavam mais do que podiam. Viviam vida de milionários e não eram mais. Então, chegaram ao ponto de fazer um teatro na usina, imitando a Scala de Milão, e trazendo inclusive artistas da Europa para representar óperas. E fizeram até uma casa, imitando aquela casa de E o Vento Levou, da Scarlett O'Hara. E depois de 10 anos, a família não tinha mais nada. Então, como mostrei aqui, eles puseram o capital como fundamental e não com o trabalho, né? E a ação como ruim. E não a preguiça, que seria maléfica. Então, por causa dessa inversão, problema da inversão, a humanidade dificilmente aceita o bem. Então, na própria terapia, quando vem fazer terapia, quando a pessoa começa a melhorar, dá os primeiros passos para subir na vida, ela corta. Isso é muito frequente. Então, eu quero dizer que... Porque, inclusive, Dr. Kepp, lembrando dos estudos da Melanie Klein a respeito dessa questão da inveja, a inveja também leva à projeção. E justamente a projeção sobre as pessoas e as situações melhores da vida. Então, o indivíduo tende a projetar os seus problemas, a causa dos seus problemas, justamente no que é bom e em quem é bom. Justamente por causa da inveja. Inverte e vê o mal em quem é bom. Então acaba brigando, se desentendendo, se afastando de situações que lhe são muito beneficiais. Então, o pior aí, Cláudia, é que a pessoa vê o mal no bem. Exato. Então, ela vê o mal no quê? Vê o mal nos pais, que dão apoio, vê o mal no trabalho, que dá a garantia, vê o mal no quê? Vê o mal nas riquezas que tem, quer dizer, vê o mal no bem que tem, afeto, que na verdade, na beleza. Então a pessoa, em vez de subir, a pessoa vai para baixo. Mielenkiintoista tuossa videossa se, että ihminen näkee pahuutta siinä, mikä on hänelle itselleen hyväksi. Ja tietysti sitten kieltäytyy tai hyökkää kaikkea sitä hyvää vastaan, mitä hänen elämässään on. Joo, mä ajattelin kommentoida joitakin tuosta. Jos ajatellaan vaikka laiskuutta ja toimintaa, niin usein voi nähdä, että noissa televisiomainoksissa niin ne ihmiset, joilla ajatellaan olevan niin kuin hyvää elämää, niin ne on jossakin laiskana vaan makaamassa rannalla ja niin poispäin, ei tee mitään. Ja sitten jos ajatellaan vaikka sisaruksia, niin eikö sisarukset just riitele usein siitä, että toinen sanoo, että sä oot itsekäs ja
se itsekäs niistä sisaruksista, se ajattelee tietenkin, että sillä itsekyydellä hän saa jotakin enemmän, ikään kuin se olisi hänelle hyväksi. Ne on tällaisia inversioita, mitä me voidaan huomata. Ja kaikki huomaa itse asiassa monessa tilanteessa ja monessa yhteydessä inversiota, mutta tohtori Keppen tämä käsite antaa meille niin kuin tavallaan semmoisen työkalun, että ahaa, joo, sehän onkin inversio. No mitä hyötyä ihmiselle on siitä, että hän alkaa havaitsemaan tätä omaa nurinpäin kääntyneisyyttään tai yhteiskunnan nurinpäin kääntyneisyyttä? Voi olla, että tämän videon katsottuaan niin alkaa näkemään kaiken näköistä nurinpäin kääntynyttä, mikä ei todellakaan tarkoita sitä, että nyt ollaan nurinpäin kääntyneitä, vaan aina on ollut tällainen inversio. Ja jos sitä alkaa havaitsemaan, mitä hyötyä siitä on ihmiselle? No, niin kuin aikaisemminkin tuli mainittua, niin siitä on se hyöty, että me voidaan silloin ikään kuin vähitellen kääntää itseämme oikeinpäin, ja silloin me kärsitään niistä inversion seurauksista tietenkin vähemmän. Että meidän ihmissuhteet ja oma sisäinen elämä ja hengellinen elämä ja taloudellinen elämä ja sosiaalinen elämä paranee. Ja tietysti sitten, jos ajatellaan vähän pidemmällä tähtäimellä, niin yhteiskuntaa voidaan myöskin rakentaa niin kuin todellisemmalle pohjalle, eikä niin invertoituneelle pohjalle, mille se nyt lähes kaikkialla on rakennettu. Tässä seuraavaksi sitten on muutamia kuvia. Taiteilija on tehnyt tällaisia sketsikuvia inversiosta. Mitähän tästä löytyy nurinpäin kääntynyttä? Siinä on aggressiivinen ihminen, varmaan vaikka työpaikalla, ja ajattelee, että aggressiolla saa asiat suoritettua ja että muut ihmiset tulee tekemään hänen tahtonsa mukaan. Niin, ja kuitenkin sitten tilastot näyttää, että sellaiset ihmiset, jotka on aggressiivisia tai muuten niin kuin töykeitä muita työtovereita kohtaan, ne on juuri niitä ihmisiä, joista halutaan päästä siellä työpaikassa eroon. Mä luin jo joku aika sitten semmoisen tutkimuksen, joka osoitti täällä Brasiliassa esimerkiksi juuri se niin kuin emotionaalinen kyvyttömyys, siis aggressio, niin kuin tässä esimerkkitapauksessa. Se on niin kuin kaikkein suurin syy siihen, miksi ihmiset lähetetään pois työpaikalta. Ja se inversio siinä sitten on se, että on niin kuin, että kärsivällisyyttä ja toleranssia pidetään jotenkin niin kuin huonona asiana niin. Ja dialogia. Seuraavassa kuvassa käsitellään rahaa. Tuo kuva melkein kertoo sitten enemmän kuin mitä me tässä voitaisiin puhua, enemmän kuin 1000 sanaa. Mutta tämä on tietysti se käytännön tilanne miltei kaikkialla maailmassa, ja se on aina ollut. Mutta tietysti mitä enemmän me tunnistetaan sitä, että siinä on kysymys kuitenkin inversiosta, siis siitä, että yhteiskunnassa suuri osa palvelee vain pientä osaa kansasta, niin kuin 99% palvelee vain 1%, niin sitä voidaan paremmin käsitellä ja ratkaista, jos me tunnistetaan, että se on inversio eikä mikään luonnollinen tilanne. Että kuvasta löytyy 2 inversiota. Se, että tekee työtä saamatta rahaa, ja se, että saa rahaa tekemättä työtä. No just näin. Seuraavassa kuvassa lapsetkin ovat nurinpäin kääntyneitä. Niin, ainakin tuo tyttö, joka vaan sitten niin kuin eristäytyneenä ja yksinäisenä katsoo televisiota, ei ole toiminnassa, niin kuin nuo toiset lapset. Ja sitten toisaalta se tyttö voi ajatella, että ne ei tykkää minusta tai ne ei hyväksy minua, mutta silloin pitää ajatella sen tytön sisäistä inversiota, että hän ei tykkää niistä muista ja hän ei hyväksy niitä muita. Että sen vuoksi hän juuri eristäytyy, kun hän ei itse hyväksy.
Ja tässä voi ajatella myös sitä kateuden kysymystä, että ehkä hän osaakaan pelata tuota palloa ja kadehtii noiden muiden lasten iloa ja sen takia niin kuin eristäytyy. Ja sitten se kateus saa hänet ajattelemaan, että ne muut on tyhmiä. Just. Ja että en mä loppujen lopuksi haluakaan sitä. En mä leiki teidän kanssa. Joo. Sitten mennään taas työpaikalle. Sinne on otettu tyyny mukaan ja aika tylsältä näyttää. Joo, siinä on varmaan aika pitkäksi käy aika, jos 8 tuntia esimerkiksi työpaikalla vaan niin kuin katselee muutamia papereita. Että kuitenkin voidaan sanoa niin, että jos ihminen niin kuin ponnistelee ja koittaa kehittyä ja kehittää työtään ja niin kuin panostaa siihen työn tekemiseen ja siinä esiin tulevia ongelmia ratkaisemiseen, niin se tuottaa valtavaa tyydytystä ihmisille. Että silloin se voi mennä niin kuin kotiin ja sitten kun menee nukkumaan, niin se tyyny tuntuu semmoiselta hyvältä, kun voi pistää pään tyynylle ja levätä, kun on tehnyt paljon töitä päivän aikana. Että tuo kaveri tuossa, joka elää vaan niin kuin laiskana, niin se ei varmaan nuku yölläkään kovin hyvin, kun silloin niin kuin, siellä ei ole tyydytyksen tunnetta sisällä. Ja sitten voisi sanoa silläkin tavalla, että tietysti kun työtä tekee, niin silloinhan ne ongelmat niin kuin tulee esille ja se oma kyvyttömyys tulee esille ja usein se on siinä syynä sitten, että joku ei halua jotain tehdä tai yrittää, kun samalla pitää käsitellä niitä ongelmia. Niin, ja. Tulee tietoisuutta siitä työstä. Miten sitten on riippuvuussuhteet? Miten ne voisi olla tässä inversiossa tai nurinpäin kääntyneisyydessä ja miten niitä voisi hoitaa? Niin, että jos ajatellaan sitä alkoholistin pääasiallista motiivia, niin se tietysti on se, että hän haluaa unohtaa kaikki ne ongelmat, mitä päivän mittaan tulee esiin. Ja unohtamalla niitä ne ongelmat kasaantuu. Ja sitten siinä on tietysti seurauksena myöskin se alkoholismin tuomat kaikki ongelmat. Ja muutenkin, vaikka ihminen ei olisi alkoholistikaan, niin se tavoite unohtaa, niin se johtaa semmoiseen taantumiseen henkisesti, että kaikki ne ongelmat, joita me hyväksytään, että okei, tämä on nyt vaikea, mutta koitetaan tehdä vaan, niin se johtaa aina kehitykseen taantumisen sijaan. Tuommoinen juopottelu selvästi on niin kuin taantumisen valitsemista. Ja viimeisessä kuvassa, niin tässä on sitten varmaan tämä maailman suurin inversio. Kun se suurin inversio on siinä, että ajattelee, että jos mä en näe jotain ongelmaa, niin sitä ei ole olemassa. Ja jos mä sen havaitsen, niin silloin se ongelma alkaa olemaan olemassa. Just, että vähän niin kuin Pupujussi tai Strutsi laittaa päänsä sinne pensaaseen tai koittaa piiloutua siltä tietoisuudelta. Ja tietoisuus niistä ongelmista on just se peruskysymys tässä terapiassa myöskin, että jos me hyväksytään sitä, että nähdään ongelmia, niin silloin niitä voidaan käsitellä ja ihminen kehittyy. Ja jos taas toimii niin kuin tämä kaveri tässä, että piiloutuu, ei halua nähdä, niin silloin se menee niin kuin takapakkia ja menee aina vaan primitiivisempään suuntaan. Ja samalla tavalla, kun se pitää paikkansa ihmisen elämässä, niin myös yhteiskunnassa on tämä sama asia. Että jos ongelmista ei saa puhua eikä niitä saa käsitellä, niin se yhteiskunta taantuu ja kärsii niistä ongelmistaan paljon enemmän. Ja paljon sellaista niin kuin sensuuria on yhteiskunnassa, ettei tietyistä asioista saa puhua ja ei saa niin kuin tuoda esille, että jos joku tuo niitä ongelmia esille, niin sitä henkilöä pidetään ongelmallisena ja siitä tiedon tuojasta halutaan päästä eroon. Tämä on semmoinen valtava inversio yhteiskunnassa, mikä pitäisi tiedostaa ja sallia, että ihmiset saa puhua
ongelmista ja vääryyksistä ja korruptiosta yhteiskunnassa tai sitten henkilökohtaisessa elämässä. Ja tämä inversion ja nurinpäin kääntyneisyyden tiedostaminen voi tuoda valtavaa menestystä niin yksilölle kuin yhteiskunnalle. Ja seuraavassa osassa tulemme soveltamaan tätä inversion käsitettä sitten niin kuin yhteiskunnallisella alalla ja erityisesti tieteessä. Kiitän kaikkia katsojia. Hei teille. Moi!